talenttinsa, oman erityisosaamisensa esittävä hahmo tulee Nokian läheltä, Sorvan kylästä. Hän on Usko Eevertti Luttinen. Hei Usko, ja hauska nähdä. Aivan. Niin, tämä sinun erityisosaamisesi liittyy kirkollisiin asioihin ja ennen kaikkea erääseen kirkolliseen seremoniaan nimeltä ehtoollinen. Kyllä, minä tulen tunnistamaan nyt eri puolilta maailmaa tänne valittuja parhaita ehtoollisviinejä, koska minä olen niitä tottunut valitsemaan myös Sorvankylän seurakuntaa. Se on se vaatimaton tehtävä, joka on minun vaatimattomille makunystyreilleni Sorvankylän seurakunnan toimesta lasetettu. Aivan oikein. Me olemme nyt valinneet sattumanvaraisesti ympäri maailman 4 eri ehtoollisviiniä, jotka sinun pitäisi Usko nyt tunnistaa. Ja haluan korostaa, että itse en kuitenkaan viiniä juo, vaan syljen aina tällaiseen. Sitähän sä kysyit. Niin taisin kysyä. Aivan. Oletko valmis? Olen valmis. Aloitetaan Usko. Ensimmäinen viini. Joo. Aha, nyt kävi pieni lapsus. Yleensä viini syljetään, mutta minä nielasin, mutta eipähän mennyt hyvä tavara hukkaan. No niin, tämä paikallistuu Chileen. Tämä on viimeinen tuttu ylemmiltä tasangoilta ja Andeille noustaan. Tämä on selvästi Tarapacan munkkien hyvin tiiviin munkkiyhteisön jo vuosisatoja valmistamaa hedelmäinen notkea ja hennon tanniininen viini, jota tämä myyttinen veljeskunta tarjoilee niin uskoville kuin pakanoillekin. Se on hyvin kilttejä pakanoita, niin kilttejä kuin pakanat vaan voi toisilleen olla. Ja tämä viini on vain munkkien ehtoollisviini, eli siihen eivät koske kappelin pimut. Sitähän sä kysyit. Kiitos, se meni aivan oikein. Hienoa. Toinen viini. No niin. Oho, nyt kävi tupla bogie. Taas on ohi sylkästä, mutta se johtuu siitä, että tämä ehtoollisviini, niin tämä on kuule Jakob yksi maailman parhaista. Kyseessä on aussimunkkien luonteikas tamminen houkutus. Tämä ei ole mitään ruttusta viinaa, vaan hienostunut kokemus. Rypäle on Shiraz, tuoksu hieman tuhkanen ja maussa viikunaa ja vattua. Mistäköhän tuo lipsahti läpsähti? No se meni jo ja jälkimaussa on runsaasti satulaa ja tää on oikein kiva syksynen ruskapunkku. Tähän sä kysyit. Mennään seuraavaan. Se meni Usko aivan oikein. Kiva. Sitten kolmas viini. Joo. Oho. No nyt me lähettiinkin Eurooppaan. Pitkä lento Australiasta, jalat puutu. Tää menee Toskanan Chiantin alueelle. Terveiset vaan sinne San Miniatoon. San Miniato, mikä se on? Se on semmonen pikkainen kappeli Italiassa. Sitähän sä kysyit. Sitähän mä taisin taas kysyä. Ja. Ja sitten se meni aivan oikein. Viimeinen viini. Kuppokippokappokippo. Tää on fransiskainen munkkien tämä ehtoollisviini, joka on erittäin kuiva. Otetaan tosta vähän makeampaa. Öylättiä alle ja litkua perään. Tää selvisikin tämän kisan voittajaksi. Hei, kun minulta kysytään, että otetaanko Ankan kanssa puolikuivaa vai kuivaa, niin minä sanon, että ihan kuivaa, kvaak, kvaak. Täällä Arne Tanniininen viskitonik. Kiitos. Kiitos. Mitähän sä kysyit? Kiitos Usko. Nyt Jaakoppi kuulee. Nyt otetaan Jaakobin paini. Noniin. Nyt Jaakobi painitaan. Noniin, Usko. Saat vähän okay. Uskon puutteeseen helpotusta. Hei. Hei, nyt tulee se varsinainen talentti, kuulkaa. Ihmeitten ihme. Kattokas, kun mä...